Dönsrämpätään morjatkettaa muunin läpipeluuta. Viime kerralla kikkailtiin tuolla kaupungilla ja kehitettiin munajuuri ja sitten tultiin pikkasen tänne Memorial Hillille, eli tänne vähän hämmentävän näköiseen puzzle-hautausmaata. Mutta tuli tämmönen labyrintti pakosti mieleen tosta, kun tota ruohikkoa tolleen jännästi tähän on säädetty. Kyllä, näin on. Ja sitten juhlilla Pokemon ikoni, näin on. Ja sitten tällä kertaa on tarkoitus menettää Memorial Hilli loppuun. Ja sitten se on itse asiassa suoritettu melkein kohta jo. Ja sitten mennä tonne Akala Outskirts-nimiseen paikkaan. En muistanut, että tässä olisi ollut vielä niin kuin oikein kaksi routea. Niin kuin tälleen hienosti sanottuna. Oho, Castlihan se sieltä tupsahti. Mulla oli semmoinen fiilis siis, että tästä Memorial Hilliltä on suoraan menty sinne Trajaliin. Mutta näyttäisikin vähän siltä, että tuossa on vielä tuollainen minirouta tuossa välissä, mutta mulla on vähän semmoinen fiilis, että me päästään joka tapauksessa siihen kahunaan asti tässä jaksossa. Et kun oli vähän semmoinen mielikuva, että sinne pääsi tosi nopeasti, niin no, eikä se mielikuva tuu sitten siitä, että sinne ehkä varmaan sitten myös pääsi nopeasti. Mutta otetaan nämä matsit täältä näin. Tää taitaa olla pelin ensimmäinen tällainen ei-Team Skullilainen, joka siis on ihan selkeästi Team Skullin jäsen, mutta siltä puuttuu vaan ne Team Skull Bling Blingit ja sitten se kasvo, huivi, sydeemi. Et onko nää niinku sitten wannabe Team Skullilaisia, että nää matkii vaan sitä gangsta-tyyliä, mikä niillä on, vai sitten, että nää niinku on vapaalla Team Skullista, jos tota niin, tällainen on mahdollista, että en mä tiedä, voiko jostain prätkäjengistäkään olla periaatteessa lomalla ikinä. Ei, en tiedä, en ole ihan hirveästi tällaista tutkinut, niin nyt en osaa kyllä oikein sanoa. Mutta sinne meni toi ei, skullilainen oikein nätisti ykkösellä. Ja mulla oli toi munajuuri tossa ennen rekordaamisen aloittamista ykkösenä, mutta kun siellä kahun alla ja tuolla seuraavalla routellakin on vähän sen näköistä jengiä, että se munajuuri pärjää oikein hyvin niitä vastaan, niin mä otin nyt tän Mauberin tähän kärkeen, niin saadaan sillekin vähän expaa, koska tää ei välttämättä tule tekemään yhtään mitään tota kahunaa vastaan. Enkä nyt ole ihan varma, että onko mä nyt sen sanonut jo, että mikä se kahunan tyypitys on, mut olen tai en, niin pidetään sitä vielä ihan ultimaattisena salaisuutena ainakin vielä siihen asti, kunnes me sitä vastaan mennään tässä jaksossa. Ja nyt tuli tämmönen hassun hauska kohta. Täällä on skullilaisia ja sitten on näitä Aether Foundationin tyyppejä, että on Slowpoke Glow. Älä tuu ottaa meille onkelmii tai... mä en oikeesti, ei. Mä ajattelin, että olisi tullut helposti joku rimmaus, mutta ei tullut. Ruble. Ja että this Pokemon to get rich and we will make you my bitch. Eiku, miten sitä meni? You're gonna have to take it, my boy, low. Mitäs toi Obama sanois tähän näin? En kyllä tiedä, päällikkö. En aio kyllä nostaa sormiakään. Aika miehekäs ääni tällä. Minä olen Aether Foundationin viimeinen defense-linja. Kyllä näin on. Mitäs siitä tapahtuisi, jos minulle kävisi höpsästi? No mormoro. No kyllä menisin vähän voi tulla tappelemaan. Eli Team Skullas yrittää tuon Slowpoken tuosta napata näköjään menemään. Ja sitten Aether Foundationin oikein kiltit kaverit yrittää sitä jollain tavalla estää. Ja tämä kyseinen tapa on se, että odotetaan, että tänne tulee päähahmo, joka pelastaa ne näiltä ilkeiltä yhden Pokemonin skullilaisilta. Kyllä me varmaan voidaan auttaa näitä tässä. Vai että sieltä tuli Raticate. Voitaisikö melkein vähän rilli kuumaksi ja rillikauden avajaiset. Laitetaan tästä näin kunnolla vähän liekkiä, vai miten se meni tuossa Digimonin puolella. No joo, ei siinä sitten sitä suomidupista enempää, mutta terveisiä vaan kaikille. Ja tältä tällainen oikein fyysisen näköinen Inferno Overdrive. Tää on kyllä hauska, kun osa näistä ei näytä pätkääkään fyysisille tai spesiaaleille, mutta sitä ne sitten kuitenkin on, jos käyttää sen tietyn iskun. Että toi oli nyt fyysinen Inferno Overdrive. Ja se nyt ei siis todellakaan fyysiselle näyttänyt, mutta oikein fyysisesti sinne konnektas naamalle.
Ja hyvä, kyllähän siinä, siinä menikin. Mä en tiedä, onko niinku voinut olla tigfatti tai jotain. No itseasiassa nyt, nyt, koska mulla on toi ratiketti jopa tässä auki, niin katsotaan, olisiko sillä voinut olla. Koska se ei kuollut yhdestä. Alolla ratiket hidden ability on se. Okei, okay, eli tuolla tuskin oli, että se vaan kesti sen hyvin, kun ei ole vielä niin paljon attackia, että me voitais one-shotata noilla supereilla. No se meni siihen. Tai siinä. Ja okei, okay, toinen jäbä ei edes tapellutkaan. Ehkä alkaa taas tää Aetherin tämmönen oikein rauhallinen musiikki. Low. Juu, meitsi menee noitten rajaleihin oikeudessa, oikeus käänti meininkiä. Joo, mitäs, mitäs saadaan? Come to Halno Grand Resort. Nää on kyllä niin tämmösiä, että Grand Resort nimen mä muistan, mut sit on Akala, sitten on Konikoni, Hano. Nää niinku ei, ei sano yhtään mitään. Sitten oli tälleen oikein, että jipii kivaa, että sua sitten, tai sä sitten meitä autoit ja kaikki on hyvin ja niinhän se on. Mutta tuo hyvän näköinen tuo tilanne, kun Slowpoke ei tiedä, että sitä yritetään pelastaa tuossa noin, vaan se oli vaan silleen, että mikä on meininki, joten en tajun yhtään, että voiko joku kertoa uudestaan. Ja sitten Mauberi ehti tärättä parikin leveliä ja meni näköjään tiimin johtoon tuolta niin kuin huonoimmalta sieltä leveleissä. Niin laitetaan sitten vaikka toi Tal'Kari tuohon hetkeksi ykkös spotille, koska toi munajuuri saa actionia tässä ihan, ihan lähihetkinä. Ja jatketaan matkaa. Tää Memorial Hill taisi päättyä tähän. Joo. Akala Outskirts alkaa tästä näin. Ja katsotaan, jos jonkunnäköinen boksutin täältä tulee, joo, niin käydään läpi, että täältä voi tulla. Ihan tälleen tässä peritteitä noudattaa. Mun mielestä on kiva käydä läpi. Eli täältä voi tulla päivisin Gumshoesia 30 ja öisin ratikeittiä 30. Ja sitten laitais Rocktompi Wingulia 50%, niin kuin tässä nyt näkyykin, että sieltä semmonen tärähti. Sitten Nosepassia 15%, vissiin vähän johtuu niinku tosta ruinseista, mitä tuossa lähellä on. Ja Stuffulia 5%. Et jos et olisi aikaisemmin napannu jo, niin no, ihan yhtä huono mahis on nytkin. Sitten tonne pääsee jotenkin kalastamaan, niin sieltä voi tulla Macarpi, Chinchou tai Wishiwashia. Ja sitten jos siinä kuplivassa kohdassa kalastelee, niin sitten se Chinchoun mahdollisuus nousee. Ja sitten Island Scannilla täällä voi sanoa Honedgea keskiviikkosen. Ja nyt on itseasiassa sattumaisen keskiviikko, kun tätä videota täällä teen, niin se oli vielä jännä semmonen oikein tärkeä informaatio ja sattuma. Ja tulee Staryu. Oikein mukava ja mehevä Pokemoni. Ja nyt se on Grass-tyyppiä. Kokeillaan siihen vaikka niinku läpällä, että okei, okay, ei käyttänyt uudestaan kamuflagea, alkanut jotain predictailemaan, vaan nyt tän lätkästään Poison Superia. Sitä pääsee aika harvoin kyllä harrastamaan. Poison on kuitenkin niin harvaan juttuun superia. Ja Kyrredos, mitähän me sille keksittäis? Meillä ei oikein oo, niinku, meillä ei oo mitään sähköiskuja tiimissä. Ja mä en oo ihan sata varma, että ois meille tulossa. Joten vähän ollaan jännän äärellä, jos näitä Kyrredoksia tulee. No, Intimidatea tulee. Katsotaan, miten me pärjätään. Juus, mä tein Rocktompin. Täältä tulee Trashia. Oi, ei tehnyt kyllä hyvää. Tää pienet lihapulla-ateriat sinne, niin. Ja nyt on aika vaihtaa, mihinkäs me vaihdettais. No itseensä vaihtaisi vaikka nyt siihen munajuureen, kun sitä nyt ollaan niin paljon tässä kuumoteltu. Eikä sit vielä niin paljon screen timeakaan oo saanut. Mut tosiaan ihan niinku perusmeininkiä tällä routella. Mut jännänä juttuna toi Honedge, että se voi tässä vaiheessa saada, jos tää Island Scannia harrastaa. Ja sitten toi, että Nosepassi voi saada täältä. Mun mielestä Nosepass on ihan kiva ja ei Probopassikään niinku mikään maailman huonoin tai tyhmimmän, no se tai vähän tyhmän näköinen, mut niin on moni muukin Pokemoni. Että jos et oo vaikka esimerkiksi Nosepassia kertaakaan käyttänyt ja nyt sattuu sulle semmonen kohta, että no vois ottaa kyllä jonkun tankin tiimiin. Ja se taisi olla vielä Special Tankki tosi hämärällä tyypityksellä, kun oliko se nyt joku Rock Steel, se tokamuoto. Että tällainen hämärä paketti.
Mutta kyllä sitä voi olla kokeilemisen arvon, että jos olette kokeillut, niin kertokaa mitä olette tykännyt. Mä en muista milloin mä olisin viimeksi käyttänyt Professia vai onko käyttänyt välttämättä kertaakaan. Vähän on semmonen fiilis, että ehkä mä olisin kerran käyttänyt. Mut on tosi vähän mitään muistikuvia, että miten se sit olisi toiminut. Leech Life, no tämähän onkin itse asiassa tosi hyvä TM, ja nyt ei ole edes vitsi, koska sitä on boostittu tähän generaatioon aika mielettömästi. Eli se on 80 powerinen, eikä, mitä se, oliko se 20 vai paljon se oli joskus niin kuin ihan aika alkugenejen aikana. Ja nyt toi Workup varmaan lähtee täältä pois, koska en ole käyttänyt, ja Leech Life on aika kova sana tuolle noin. En ollut itse asiassa merkannut tuohon Mauberin movesettiin sitä, mutta se voi olla aika hyvä loppupeleissä. Tietysti Bug ja Dark on vähän semmosia, että ne on sattumoisin vähän samoihin supereita, eli tuohon psykikkiin. Niin täytyy vähän miettiä, että miten sen kanssa sitten tekee, mutta nyt se on oikein hyvä vaihtoehto, kun noin hiilausiskut on aina mun mielestä kivoja olla. Ja heittäis vaikka pikkuhetkeksi toi kiuvas tonne kärkeen. Se itseasiassa on kehittymässä tässä niinku aika lähimaastossa. Tosta näköjään voi täältä ylettyä onkimaan tonne noin. Mietin jo, että ihan surffia tässä vaiheessa kuitenkaan omisteta vielä, että miten täältä kalastusmeiningit onnistuu. Hyvää huomenta vaan sullekin. Otetaan täältä vähän matsimeininkiä. Onpa kovan näköinen jätkä. Mikäs tää oli? Kentsi! Ei nyt kuitenkaan healingia tarvitse tai mitään tällaista. No joo. Otas tätä kiuvasta tänne areenalle ja lähdetään liikenteeseen vaikka tuolla plukilla. Otetaan vaikka, olisi ihan läpällä joku berrykin tuolla. Aina välillä näillä saattaa jotain olla. That's it, I know you could do it. Vital Throw tekee aika paljon damagea, mutta ollaan nopeampia, niin tuutetaan nuo loput hopeet tosta ryöskikseen. Katoin tossa noita, että kuka kehittyy milloinkin, niin kiuas on tällä hetkellä kaikkein lähempänä kehittymistä. Ihan mielenkiinnolla odottelen, että miten hyvä se toukannoni sitten on, koska sitä en ole aikaisemmin käyttänyt. Ja oli vähän semmonen kysymysmerkki, että käytänkö, koska aina jos Pokemon on tosi hidas, niin sitten pitää miettiä, että käyttääkö sitä vai ei. Ainakin mun kohdalla on semmonen, että ei viitti hirveän montaa hidasta ottaa, että sillä pitäisi olla jotain muita hyviä huolityjä, jos meinaa useamman hitaan ottaa. Ja tää itse asiassa no, tässä on nyt semmonen spesiaali juttu tietysti kyseessä, koska me pelataan Sania ja Moonia, niin tää koko generaatio on aika älyttömän hidas, niin sitten lopputuloksena toi Toukan on loppupeleissä aika perusspiidinen täällä näin, kun tosi moni näistä seiskakenen pokemoneista on hitaita. Ja sitten meillä on vielä noin tietysti ne omat movesetit tolle Toukannon, niin kyllä mä veikkaan, että me saadaan sitä ihan näppärä paketti, kun sillä on se skill-linkki ja niitä monta kertaa osuvia iskuja. Ja nyt selviydyttiin tältä routelta. Se oli noin lyhyt, joten en välttämättä ole yhtään yllättynyt, että en muistanut edes koko paikkaa. Ja sitten täältä tulee tämmönen aikamoinen ilmestys. Onkos tämä Gladiani kertonut sinusta juttuja vähän? Pikselit vähän paistaa tosta navan kohdalta, mutta ees mitä näytät aika perusmeiningiltä. Moro. Plumeria. Jotain kukkameininkiä tuonkin saattoi olla. Joo, olen näitten kaikkien idioottien isosisko. Aikamoinen perhe sulla sitten. On ne kyllä niin tyhmiä, että ne on söpöjä. Okei. Ja nyt sitten Plumeria alkaa vähän ärsyttämään, että me ollaan tota Skullia nyt jo 21 jaksoa vedetty turpaan. Tai en tiedä ihan, että mikä jakso oli eka kerta, kun me hakattiin niitä, mutta joka tapauksessa läpipelu on kestänyt sen verran, niin te voi melkein laskea koko paketin. Ja tää on siis tää Team Skullin admin-tyyppi. Ja tää itseasiassa taitaa olla jopa ainoa admini tässä porukassa, että Gladioni nyt on vähän oma tarinansa, että onko se nyt admini vai ei. Tavallaan se voi laskea, mutta mulle se kyllä enemmän on rivali, eikä että se olisi sen pahistiimin admini. Niin, tää on siitä ihan jännä skenaario, että tää on ainoa admini, kun aika pitkälti, mitä mä nyt näitä muistan, näitä muita generaatioita, niin siellä on rakettiryhmällä ollut useampaa adminia, ja sitten kolmosgenessä
Magmalla ja Aguallakin oli 2 per tiimi. Ja sitten, mitenköhän nää neloskenessä oli ainakin 3 tai 4. Ja sitten, kyllä niitä on aika paljon ollut. Mua hämäs niinku sen takia toi lausepätki äsken pikkasen, koska mä luulen, että soi ovikello, koska tuossa toi ääniefekti tässä biisissä on tommonen kilahdus, niin se kuulostaa just semmoselle, että oot headsetti päässä huoneessa ja soi ovikello. Niin se on aika pitkälti just tollanen kilahdus, mikä ainakin mulla tuli ekana mieleen, niin vähän oli, että mitäs nyt, että nyt en oo kyllä menossa avaamaan. Mä olisin voinut tietysti pistää tän kiukaan vähän aikaisemminkin tänne kehiin, mutta mä unohin, että sillä oli just tää kivi-isku, vaikka mä just äsken siitä pääsin puhumaankin. Ja tän Confuse-hässäkkäinti oikein hirveesti miellytä minua. Mä ajetaan sisää Pokemonia, koska mä nyt en rupea käyttää mitään full healia tai vastaavia, että lähtee noin Confuse pois. Air Cutter, onkohan niinku lisää critical hittiä, tai miten onko se käyttänyt kertaakaan vielä, mutta tuntuu, että se on tehnyt paljon damagea. Käytäis Firebang, jos me vaikka burnattaisi, jos ollaan vielä nopeampi toistaiseksi, kunnes kehitytään ja muututaan hirveän hitaaksi. Kyllä se olikin burni, jännä juttu. No nyt me voidaan sitten vaikka switchailla 2 vuoroa, katsotaan mitä tapahtuu. Koska Confusea vastaan on vaan niin mun mielestä rasittava tapella, että ei oikein innostaisi. Mutta kokeillaan nyt, että jos me nyt vaikka mentäis tän Confusin läpi. Hirveesti se miettii jo etukäteen, ja kyllä päästiin lyömään. Oikein nätisti. Oliko se taisi olla kritti, se meni niin nopeasti tuossa ruudulla, joten en ole ihan varma, mutta erittäin turha kritti, mutta kyllä se mulle sopii, kun toi kolvatti sen verran rasitti tossa. Ja ihan sama kuka on yrittänyt, talkkari yrittää oppii flingiä, juu, ihan miten vaan. Sitten Salantitti tulee sieltä seuraavana. No. Mä näytin loppupeleisiä hirveä vaihtoehtoja, ei se ole. Laitan vaikka munajuuri läpällä, voi olla vähän huono idea, mutta pitää kokeilla kaikkea. Sieltä tuli semmonen pikkunen. Ja käytäis vaikka Dragonhammeri, että minkälainen damage tästä tulee. Poisoni, gassi. Ai se pisti vaan poisoni, ei tehnyt damagea. Se oli smog, mikä taisi tehdä sitten damagea, olla semmonen perushuono poisonisku. Ja tässä kesti vähän kauemmin tässä matsassa kun oletin, koska se nyt pelle on noitten Confuse-juttujen kanssa. Ja pitkästä aikaa tullaan tähän näkymään. Wiping of Dirt. Status Condition. Joo, kyllä, just se. Että kun näitä Status Conditioneja tulee, niin voihan sitä välillä muistaa tätäkin harrastaa. Kauankohan tätä runkoa pitää hinkutella, että kaikki on hyvin. Näköjään vielä lisää. Joo, päästäänkö me tänne yläosastolle mitenkään, vai pitäis sitä vaan niinku tästä näin vaan laittaa menemään, kunnes kaikki on hyvin. No, kyllä nyt näyttää kelpaavan. No ei muuta kuin pallo on vaan siitä ja matka jatkuu. Mitäs Plumerialla on meille vielä asia? Joo, äläpäs vielä. Jos vielä taistelet Skullin kanssa, niin näytän mihin pystynyt. Ja sitten se stallaa vielä enemmän tuolla Confusereilla, että vähän pelottaa jo etukäteen. Lätkästään sitten täältä HP:ta pojille ja tytöille, niin jaksataan painaa vielä toi Grand Triali. Saa nähdä, että kuinka kovia leveleitä sieltä tulee vastaan, kun mä oon vieläkin toistaiseksi mennyt hyvin kevyellä, jos ollenkaan ESP-sarjan käytöllä, niin katsotaan miten meidän käy. Koska en muista, minkä tasosta porukkaa tässä oli nyt. Sieltä tuleekin Burnetti, eikä toi Olivia. Ja Lillia taas on hölmöily, niin se tuotiin tänne karanteeniin. Tungetaan se tonne luolaan ja pistetään ovi kiinni. Team Skulli yritti jotain kikkailla. Ja nyt mun täytyy mennä, että Masked Royalella on kyllä matsia, on kyllä pakko päästä näkemään, että Tää on niin tällaista, että kukahan Masked Royal oikein on? Joo, kyllä. Tää on niin tämmöstä, että aika monen VR:ssä kukui, että se onnistuu oikeasti olemaan niin kuin vapaa painija ilman, että sen vaimo tietää.
tulee vaan niinku ihan hirveän mustelmilla kotiin ja silleen, niin kuin, että joo joo, ei tässä mitään, että oli vaan tuolla vähän peuhas Pokemonien kanssa, että no, kyllä se periaatteessa toimii sekin syy sillä, kun se niin paljon niitten kanssa tappelee siellä, mutta no kiva, että hiilasit tässä vaiheessa. Kiitos Lillia oikein, oikein paljon, että joku 3 HP:ta saatiin. Piu piu. Joo, kyllä. On se semmonen. Onko nämä ruusit tärkeitä? Sitten siinä se vaan tuijottelee se. Piu piu. No. Mitäs nyt? Oho. Sieltä se. Siellä se on kyllä. Jätetään tämä sana sanomatta, mutta joo. Sieltä se Olivia nyt sitten tulee. Joo, ei edes tiedä kuka Lilli on. Ihan hyvä juttu vaan. Tapu Lili asuu täällä näin. Ja nyt tulee jonkunnäköistä ropetusta tai lorretusta ja sitten päästään tappelemaan. Noniin. Kaikki kapteenit on hakattu täällä näin, joten on Grand Trialin vuoro, eli Kahunan hardest Pokemon battlejet on Akala. Okei. Let's go. Nonne. Rocket Little Rock Types. Kyllä sitä jonkun verran tossa on voinut arvatakin. Jos sitä ei ole sanottu, niin ei se hirveen vaikea ollut, kun sillä on se kivikauppa ja sieltä saa niitä fossiilejakin ja mentiin tänne näin ja nuuspässiä sai matkalta. No siis kyllä se tietysti voi olla arvaamattakin, kun eipä Pokemon-peleissä aina logiikkaa käytetä, että se on sulla ehdottomasti just noin niin kuin mä sanoin. Mutta tässä tapauksessa se meni niin kuin olisi voinut kuvitellakin, että kivikaupan omistajalla on kivipokemoneja. Laitetaan paralyysiä, vaihdetaan Pokemonia. Okei, siinä oli vähän niinku sama suunnitelma. No, ei nyt varsinaisesti haittaa, koska mulla oli muutenkin tarkoitus vaihtaa. Ja sitten otetaan Smunajuuri ja ruvetaan tekemään bisnestä. Sillä on 3 kokonaista Pokemonia. Ja tämän kohdalla muistan, että sillä toi Lycanrock löytyi. Niin mä pääsin tappelemaan Lycanrock vastaan Lycanrock-matsia sillä, että ne taisi olla molemmat sitä eri versiota niistä Lycanrockeista. Toinen oli Mitte ja toinen oli Midnight, niin se oli ihan hauska matchappi. Ja se sen näköjään otti sitten pois sen paralyysin, joten nyt pelkästään meillä on paralyysi. No, katsotaan, että jos päästäis vaikka paralyysi läpi. Nyt tulee paraflintsausta. Tää on kyllä vähän nihkeä kombo. Okei, no Gigadraini silti menee läpi. Munajuuri ottaa homman haltuun. Ja meneekö HP:t vielä täyteen? No ei menny, aika noloa, kyllä 1 HP jää saamatta. Expa tulee, sitten on Boldoren vuoro. No ei mä kyllä noilla muillakaan oikein mitään tehdä nytte. Joten pidetään tämä tässä näin. Ja sitten Gigadrainia vaan kehiin. No nyt on sitten taas lisää paraflintsausta. Ihan selkeä tämmönen taktiikka tässä on menossa. Mutta Boldoren Special Defense on luokkaa toi, että se kuolee yhdestä varmasti, paitsi että sillä on Sturdy, niin se jää 1 HP:seen. Kokeillaan sitten tää Hidden Poveri, joka oli Dark-tyyppiä vielä joskus näin. Okei, luttasin tuolta vielä. Ja joku potioni. Näköjään super, koska se ei mennyt täysille. No, sitten kokeillaan uudestaan Gigaa. Voisiko olla niin, että me onnistuttais? Eikö tule paralyysi? Ei onnistu. Uudestaan. Aina vähän tämmöstä. Noita efektijuttuja vastaan aina vähän mälsää tapella, kun tajusit, että osutaankohan me nytten? Jee, päästäänkö? Ehkä tekemään jotain olisi mun mielestä vaan kiva päästä eteenpäin. Niin. Sitten muuta kuin paralyysit ja flintsit kehiin. En muistanut, että täällä oli tämmönen näinkin selkeä niin kuin confuse, paralyysi, flintsi taktiikka meneillään. Varsinkin kun nää on kuitenkin kivipokemoneja, ne aika harvoin osaa lataa paralyysiä, ne osaa body slamia. Ja tää nyt tulee ihan mielettömän paljon tuon flintsausmeininkiä. Okei, nyt oli critical hitin vuoro. No, kokeillaan vielä kerran. Pääsenkö lyömään? Ja nyt vähän niin lupaavalta näyttikin jo, kun mä osuin useamman kerran sillä gigatrainillä aikaisemmin, niin noin, nousuhan se sieltä taas pitkästä aikaa. Täytyy oikeastaan tuo paralyysi pois, mutta sitten pistetään todennäköisesti vaan uudelleen, niin se on vähän tällaista, että no joo. Sitten Lycanrock. No ei, mutta kun pidetään vaan täällä näin.
ja sieltä tulee toi Midnight Formi. Joo, eli näkään se ei vaihdu pelin mukaan, että kumpi versio sillä on. Ainakaan muistaakseni, koska mulla tossa Sunissa oli se Midday Formi ja sillä mä tota vastaan taistelen, tällä hetkellä muistikuvat on. Ja nyt tota niin okei, nyt on sen vuoro käyttää Z-isku ekana. Yritin käyttää itekin ja luulin, että onnistun, koska animaatio tapahtui. Sitten tulee Continental Crush. Tää on aika siisten näköinen kivityypin isku. Niin kun kuvasta näkyy, että nyt sattuu kyllä vähän niskaa. Sieltä tulee tollanen köntsä päähän ja no, sinne mentiin. Katsotaan nyt vaikka pärjättäis näillä muilla. Jos ei, niin sitten harrastaan reviviä ja muuta, että vähän nihkeeksi menee. No, käytetään baittia, emme sitä outspeedata kuitenkaan. Sitten tulee lisää iskuja, jotka muistaakseni voi flintsata. Kun Rockslide ainakin pystyy, en tiedä oliks sitten tossa, että se ei pystynyt. Toi kivi on niinku kaikki superia, mitä mulla täällä on. Mulla on kyllä tosi huono tiimi, tätä kiviporukkaa vastaan, niin on vähän jäätämistä, mutta toi tuskinpa osaa tehdä kuitenkaan paralyysiä, joten me varmaan selvitään hengissä sitten tällä munajuurella. Ja vedetään vaan suoraan gigadreini. Frisk. Jee, yeah, Rocky, mut se, että en ois arvannut kyllä. Eikö oo tehdä Bloom Doomia vaan. Kun ei sillä niin väliä, että kummi me nyt tässä tapauksessa tehdään. Okei, kivet saattoi osua päähän, mutta ei nähty ollenkaan. Semmonen fiuh animaatio tai ääni kuuluu vaan sieltä, mutta ei nähty ruudulla mitään. Ja nyt tulee Planemen Danemen. Mood Mulb. No, ei nyt ihan niin fiksulle kuulostanut väärinpäin. Tämmönen oikein rehdin näköinen Solar Beami vielä lisäefekteillä. Hyvältähän se näyttää. Tulisiko leveli? Oisko mitä? Sieltä tulee. Ja otetaan se paralyysi vielä pois sieltä Camillalta. Vaikka ei meidän varmaan täällä tarvikaan enempää tapella, mutta silti otetaan se nyt sieltä pois, kun tämmönen ominaisuus meillä tässä pelissä on, niin sitten hyödynnetään ja Camilla tykkää, kun sieltä otetaan paralyysi pois. Noin tolleen kimaltelee noi silmät tolleen hassusti. Näyttää oikein hasun hausgalle. Ja sitten se saari oli niinku käytännössä siinä, mutta on täällä vielä pikkasen tekemistä. Joo, nyt tulee jotain hyviä kivimemejä. Otamme vettä sillä aikaa. Ja sieltä tuli kivityyppin Z-kristalli, joka tungetaan ehkä talkkarille. Miksei? Koska siellä nyt on se Rocktombi tällä hetkellä. Tää olin mä sinne tohon merkannut ton Rockslidin tohon sen movesettiin, mutta katsotaan milloin sen sitten saa. Ja minkäs se näköinen juttu pitää tehdä tällä kertaa. Hip movement on kuulemma erittäin tärkeä. Okei. Noin, sieltä tuli oikein hyvät setit ja Lilli on vähän, että joo. Hyvä kommentoitu tuolla. It's hard, Sturdy. Rukenen physical strong. Puhutaan kyllä vissiin miehistä eikä kivistä tai molemmista. Piu! Sieltä tuli yhtäkkiä pistolit laulamaan. Miksi tulit tänne, jos et ole kouluttaja? Koska olen fillerihahmo ja yritän löytää tarkoitusta tälle minun palkalle. Mä yritin miettiä hetken, että mikäs hattara se oikea sana oli, mitä mulla mielessä kävi, mutta ei tullut äsken mieleen. Okei, no nyt sitten vissiin mennään. Jo aika turhaan me sen paralyysi otettiin pois. Ei mennäkään. Mä luulen, että me mennään kaupunkiin asti suoraan. Olen hau ja anna, että otellaan, jee, kyllä. Ether jääpä kertoo, että pitää mennä sinne Grand Resortille. Nonni, hau pääs sinne kans, vaikka me hoidettiin kaikki jutut, että ne sai niinku kaverit saa vippipasset sinne, vaikka me hoidettiin kaikki duunit. Ja niin tosiaan, meillä se fly on olemassa, täytyy ehkä
ehkä vähän hyödyntää sitäkin välillä. Ja näköjään näillä alkaa heti uusi matsi täällä. No kyllä, et ihan sama vaikka oot Halan pojan poika, niin voit olla kuka haluat. Elikkä tämmönen rohmuova kaveri, jota ei kiinnosta Pokemonit ollenkaan. Okei, se sanoo vaan ton saman jutun uudestaan. Ei. Mikäs näistä oli lentonappula? Sieltä löytyy lentonappula. Ja tuolla on meidän seuraava määränpää. Mutta mä mietin, pitäisikö meidän mennä... kyllä me voitais... Hitto. Vaikea sanoa. No mä lennän nyt tänne näin, kun jakso alkaa olla loppupuolella. Koska meidän seuraavana tavoitteena on mennä sinne Grand Resortille. Ja sitten käydä ottamassa ne rematchit ton Lanan ja Mallovin kanssa. Koska ne pystytään tekemään nyt, kun me ollaan toi Grand Triali hoidettu. Mikä on taas, onko? Ei oo Pokemonit kondiksessa. No käydään vaikka vielä hiilaamassa. Niin tosiaan toinen niistä asuu siinä rakennuksessa, missä ne sen pikkusiskot näkyy. Elikkä tuossa vasemmalle ylös tästä näin. Ja sitten Mallovin se ravintola taas on tuossa ihan tien toisella puolella. Ja molempia vastaan pitäisi pystyä taistelemaan nyt, koska me ollaan hoidettu se Grand Triali. Napataan täältä vielä tätä ruotsalaiset kaverilta taas näitä settejä vähän Mystery Giftia. Tässä pikkasen Pokemonia. Kyllä Pokemon. Sieltä tuli Shiny Tapu Koko. Oikein hyvää settiä. Ja ei sille laita nyt mitään nimeä. Ja sitten täällä on vielä noita Megastoneja, joita ei päästä vielä käyttämään pitkään aikaan. Ja sieltä saatiin iso setti kamoja. Katsotaan sitten mitä ne... mitä Megastoneja me saatiin, elikkä Baneten, Kammerupten, Swampertin, Blaziken ja Skeptilen setit tuli sieltä. Pikaniumista ja Rockium itse asiassa. Mitäs meillä tällä oli? Antaas vaikka nyt talkkarille se. Sillä on Poison Barbie, joo, ihan mitä vaan. Laitetaan toi sinne tilalle. Ja mikäs kama sulla on? Okei, toi on vissiin se fightti, Zetakivi. Sen pystyy kattomaan tolleen, kun sitä nappaa kiinni kynällä. Mutta näin, tässä oli tämä jakso. Ja ensi kerralla me mennään joko ensin sinne Grand Resortille ja sitten ottelemaan niitä Trial Captaineita vastaan tai toisinpäin. En ole ihan varma vielä, mutta selviää ensi kerralla. Joten kiitoksia seurasta ja ensi kertaan se on morjes.